No niin, terve, terve, terve. Ja tällä kertaa olisi sitten tarkoitus tehdä tuonne pieni tutorialisetti tuosta kotiuttamisesta. Eli siinä on muutamia juttuja, mitkä saattaa vähän aiheuttaa pientä hämmennystä ja ihmetystä ja pään rapsutusta, että miten toimitaan. Niin mä muistan, että mä tein itse ensimmäisiä semmoisia kunnon kotiutuksia, oli yksi, oliko 2,5 tunnin voitto nettikasinolta, ja sieltä tuli sitten maili mulle, että hei, että nyt on semmoinen homma, että meidän pitää varmistua nyt henkilöstä, niin lähetätkö meille sun ajokortti tai passikuvan, jonkun laskun, mistä käy ilmi sun osoite ja nimi, sitten oli vissiin joku tiliote kanssa, ja olisiko ollut jotakin muuta. En ollut ikinä postausta prosessista kuullut, oli vähän kummissani, mutta päätin sen laittaa ja ihan hyvin kävi. Eli tämä on semmoinen normaali toimenpide kaikille kasinoille, että jos nostaa isompaa summaa sitten kotiin tai saattaa olla vähän pienempääkin, niin saattaa tällä vähän randomistikin valita sitten näitä, niin haluaa sitten varmistua, että siellä on oikea henkilö kyseessä ja ei ole mitään rahapesuhommaa tai muuta, niin yleinen juttu, mikä on ensimmäinen, mitä haluat, niin on jonkinlainen ID, eli henkilökortti. Ja otetaanpa täältä vaikka suomalainen ajokortti esimerkiksi. Niin, tämän varmasti joudutte sinne sitten lähettämään. Ja ei niitä tarvi alkaa välttämättä millään skannerilla ottaa, että riittää, että ihan nappaat vaikka kännykällä kuvaa. Ja monesti on käynyt sillä, että joku haluaa sen tälleen ihan kokonaisena, että sinne näkyy kaikki tiedot, mutta mä oon esimerkiksi itse peittänyt jollain pienellä paperinpalalla ton henkilötunnuksen loppuosa. Ja itsellä on tainnut olla ihan 100% ok sen asian kanssa, että ei ole tullut mitään sanomista. Tai tuon, että voi vaikka lakin Photoshopilla nykästä ton loppuosan siitä pois, niin silleenkin voi tehdä. Eli ajokortin lähettäminen ei mitään ihmeempää. Voi olla ymmärtääkseni myös henkilökortti tai vaikka passista ottaa kuva, jos haluaa. Toinen, mitä haluaa monesti, niin kasinot, niin on jonkunlainen lasku. Voi olla sähkölasku. Itse taisin lähettää sitä auton vakuutuksesta laskun. Ja otetaanpa täältä esimerkki juttu, jos löytyisi. Tärkein siinäkin on oikeastaan se, että siellä näkyy se. No täällä nyt on esimerkiksi näkyy. Eli henkilö. Täällä nyt on esimerkiksi Timo, sähkölämmittäjä. Lämmittäjän katu 42010 Turku on sitten se tärkein. Tavallaan tää niinku juttu on se tärkein, minkä ne haluaa nähdä. Ei nyt haittaa, onko sun näkyy joku sähkökäytöt tai muut sinne, mutta se pointti on se tärkein. Eli jostakin household bill, niin sanotusti haluat jonkun semmoinen, vaikka sähkölaskun, vesilaskun, nettilaskun, puhelinlaskun, jonkun tämmöisen. Jälleen kerran vaikka puhelimella kuva, ei tarvi välttämättä olla skannaa. Siinä on yksi, minkä haluat monesti. Sitten jossakin vähän riippuu, niin saattaa olla, että haluat tiliotteesta kuvan. Sen voi esimerkiksi verkkopankista screenshotata ihan suoraan, tai sitten sulla on paperilla, niin ottaa vaikka sitten kuvaan siitä. Ja tässä on yksi esimerkki sitten tiliotteesta, eli tärkein siinä on se, en tiedä näkyy nyt videolla, että näkyy tämä tilinumero. Tässä vasemmalla on tietenkin henkilö pyyhkinyt omat tiedot, niin sitten nämä omat nimet ynnä muut sitten pitäisi löytyä tästä. Välttämättä mitään saldoja ei nyt tarvi sinne laittaa, voi vaikka piivata ne tai näin, mutta on se tärkeä, mikä sitten kannattaa laittaa. Ja yleensä sitten, niin kun sieltä se maili tulee sitten sitä kotiutuksesta, niin se saattaa olla ihan sähköposti, mihin pitää lähettää liitteineen ne jutut. Ja yleensä sitten tulee vastaus, kun se on ihan ok. Tai sitten voi olla tämmönen, katsotaan, jos tää toimii nyt. Esimerkiksi nettikasinolla voi olla ihan tämmönen oma sitten palvelu.
mihin sitten saa uploadattua nämä. Eli tässä on tullut esimerkiksi mulla Pop-Casino tässä itsellä auki. Niin täällä on ihan attachmenttinä. Laitetaan dokumentti, description siihen ja submit document. Tääkö ihan kätevä. Mä oon yleistänyt jollain e-mailille ja liitteenä ne laittaa, mutta aika hyvää tää tälle web-pohjainen systeemi. Tosiaan tuli tossa vielä mieleen, niin kuin tossakin luki, että siitä tiliotteesta, niin jos haluaa johonkin grillille tai nettellerille tuota niin, laittaa sinne nettilompakkoon ne rahat, niin monesti haluavat sitten sitä screenshotin sitä nettilompakon tiedoista. Eli siinä on se oma nimet, osoitteet ynnä muut tämmöset sähköpostit näkyy, niin mutta tulla, että sitä haluaa sitten sen. Sen verran sitten noista kotiutuksesta vielä, että tuota niin, yleensä ne on ihan ok, ei näitä tarvitse sen kummemmin kuumotella, mutta kannatte ehkä vähän sitten katsoa, lähtee ehkä ihan liikenteeseen siitä sun kasinon valinnasta, ettei se ole ihan mikään nigerialainen hikikasino jossakin torin kulmalla, että kannatte vähän silleen olla tarkkana. Yksi mitä itse käytän näissä kasinoissa muutenkin, niin tuota, kun lähden vähän katsomaan, että millä kasinolla pellaista ja näin, niin ostetaan sgamblers.com. Niin täältä saa vähän aika hyvää semmoista osviittaa näistä kasinoista. Täältä löytyy ihan casino reviewsit, melkein käytössä kaikista kasinoista, mitä tällä hetkellä on. Niin täältä voi käydä vähän katsoa sitten, että minkälaista reviewia on saanut. Yleensä näyttää heet, mitä tässä on, niin tuota, niihin ei kannata silleen hirveästi ehkä luottaa tai näin, mutta sitten tärkeä on mennä vaikka tällä slotyille esimerkiksi, niin tuota, on sitten ehkä vähän katsellaan tähän player reviewia, miltä ne näyttää. Täällä yleensä sitten tuota, on ihan kasino vastannutkin näihin. Ja sitten, että kuinka paljon näitä complaintseja on sitten täällä, eli näitä niin sanottuja valituksia, jos niitä on oikein paljon ja tavallaan ne on semmoisia, että niitä ei ole vielä ratkaistu, niin kannattaa ehkä vähän sitten välttää sitä kasinoa, mutta tuota niin, ei kannata tosiaan jättää sitä 5 000 ehkä sinne roikkuun sen takia, että pitäisi lähettää kuva ajokortin kuvaa tai näin, että jos joku haluaa skipata sen, niin pistä mulle kassun tiin, että mä voin lähettää oma ajokortin kuvasta sinne ottaa rahat, niin ihan normaali toimenpide. Sillä että jos Maltalla on ihan lainsäädäntö, niin vaatii sitten tarkistaa tämän henkilöllisyyden näiltä ihmisiltä. Niin ei tosiaan kiusakseen monet kasinot sitä tee, vaan siellä on ihan sitten oikea lainsäädäntö takana. Niin oli pois, maalaisjärki. Käyttäkää kuitenkin sitä siinä vaiheessa, kun valitteet sitä kasinoa ja muuta kuin dokumentit menemään ja voitot kotiin. Täällä tässä katsotaan sitten seuraavia, mulla on vaikka kuinka monta tutoriaaleja itsellä vielä mielessä ja juttuja, mistä puhutaan, mutta tää oli tässä ja toivotan erittäin hyvää illan ja päivän jatkoa ja nähdään taas. Morjes!